Heippa taas kaikille. Korttitulkinta 14. päivä tammikuuta. Ja mä ensin puhun tässä sekoitellessani. Mä lähden sit nostaan intuitiivisesti taas kortteja meille, mutta muutaman sanasen sanon tässä samassa kun sekoittelen. Eli kun mä itse henkilökohtaisesti esimerkiksi katon tätä koko maailman kaikkeutta aina ja kaikessa energioitten ja kvanttitodellisuuden näkökulmasta. Se on mun näkemys. Ja loppujen lopuksi haluan sanoa sen, että kaikilla näillä mun viesteillä ja tulkinnoilla on tarkoitus ja se toive, että jonain päivänä kaikki ja jokainen näkisi kaiken moniulotteisesti. Niin, että loppujen lopuksi kaikkein korkeimmassa totuudessa ei ole olemassa kuin yksi suunnitelma. Ja se on se, että meidän kokonaisvaltainen tietoisuuden taso nousisi niin, että tästä maailmasta tulisi meille parempi paikka elää. Ja kaikki tapahtumat, mitä me nähdään tällä hetkellä meidän ympärillä, on tämän mun maailmankatsomuksen mukaan ikään kuin tietoisuuksia. Sanotaan esimerkkinä nyt vaikka tämä mun tämänkertainen video. Tämäkin on yksi tietoisuus, yhdenlainen energia, joka vetää puoleensa samankaltaista energiaa ja samankaltaista tietoisuutta. Samankaltaisia tietoisuuksia. Eli tämä tarkoittaa sitä, että tapahtuipa mitä tahansa meidän ympärillä, niin kaikki nämä on ikään kuin erilaisten tietoisuuksien esiintymistä tällä alustalla, jossa me eletään. Ja jokainen näistä tietoisuuksista on olemassa loppujen lopuksi siksi, että ne on meille mahdollisuuksia nostaa meidän oman tietoisuuden taso. Ja ne on niin kuin kehyksiä, työkaluja, joista puhumalla me voidaan tuoda ja luoda korkeampaa tietoisuutta meidän elämään. Ja nämä tällä hetkellä olevat erilaiset, esimerkiksi maailman tapahtumat, antaakin ihan loistavan tilaisuuden puhua näistä asioista ikään kuin jonkinlaisen, miten mä sanoisin, oppimisen työkalun, koska kollektiivinen tietoisuus värähtelee just tällä hetkellä erityisesti nyt näiden kaikkien maailman tapahtumien ympärillä. Ja mä voisin esimerkiksi tehdä korttitulkintoja ja on tehnytkin. Esimerkiksi koskien parisuhteita. Ja aivan varmaan tuu jatkossakin tekemään. Ja silloin se parisuhdeasia on ikään kuin kehyksenä näistä erilaisista tietoisuuksista puhumiselle.
Ja tällä kertaa käytetään tämän tulkinnan kehyksenä shakkipeli. Ja mä teen tänään korttitulkinnan shakkipelistä. Tämä aihe on mulle annettu ennen kuin mä aloitin tämän tallentamisen. Ja se lähtee liikkeelle siitä, että kuten me tiedetään, niin shakkilaudalla on kaksi maata. Vai armeijoiksiko niitä kutsutaan. Siellä on mustat ja valkoiset. Kummallakin maalla kautta armeijalla on kuningas. Ja se kuningas on aina se pelin tärkein nappula. Sen armeijan arvokkain pelinappula. Eka kortti tuli. On muuten sama kuin viimekskin, eli luota. Ja mä puhun tässä alussa nyt siitä, että miltä tämä shakkipeli ikään kuin näyttää silloin, kun me katsotaan sitä tämmöisestä moniulottuvuuksien kulmasta. Siten, että me eletään tätä todellisuutta kvanttikentässä. Eli jälleen kerran niin tällä tulkinnalla mä kutsun teitä katsomaan tätä elämää korkeammasta tietoisuudesta käsin. Silloin kun me katsotaan kaikkea ja kaikkia ikään kuin korkeammasta tietoisuudesta käsin, niin meille selviää, että jokaisen shakkipelin osana olevan nappulan tehtävä, koska kuten aiemmin sanoin, niin loppukädessä kaikessa on kyse tietoisuuden tason nostamisesta, niin silloin kun me siirrytään katsomaan kaikkea korkeammasta tietoisuudesta käsin, niin me nähdään, että jokaisella nappulalla siinä pelissä on tehtävä. Ja silloin me saavutetaan itse sisäinen rauha. Sillä kun me tiedetään, että kaikella on tarkoitus, ja jokaisella tietoisuudella ja tietoisuuden tasolla on tehtävänsä tässä maailmankaikkeudessa, niin me saavutetaan rauha. Me pystytään luottamaan. Siellä syvällä itsessämme. Ja jos nyt puhutaan, otetaan yksi esimerkki. Puhutaan esimerkiksi tällä hetkellä ajankohtaisesta asiasta, maskien käytöstä. Joku saattaa suorastaan inhota niitä, jotka ei käytä maskeja. Ja toisaalta taas tilanne voi olla toisinpäin. Maskin käyttäjä saattaa herättää suuria negatiivisia tunteita jossakussa. Siinä on kaksi eri tietoisuuden tasoa, jotka keskustelee keskenään. Mutta kun sä katot asiaa korkeammasta näkökulmasta, niin sä ymmärrät, että näissä molemmissa tapauksissa on kyse erilaisesta tietoisuuden tasosta, erilaisista tietoisuuksista ja kummallekin näistä on loppujen lopuksi syy. Overcoming obstacles. Pystyt pääsemään yli mistä tahansa. Ja mä toivon, että jokainen näkis joskus ja jonain päivänä
tämän asian sillä tavalla, että löytäisi sen totuuden. Niin, että kukaan ei olisi kiinni esimerkiksi vanhoissa uskomuksissa tai uskomuksissa, joita joku muu on heille syöttänyt. Niin, että jokaisella olisi olemassa se oma näkökyky. Niin, että jokaisella olisi itsellään pääsy ja harkintakyky siitä, mikä on totta ja mikä ei. Jotta ikään kuin jokainen ei enää nielisi kaikkea, mitä heille syötetään ulkopuolelta. Niin, että jokaisella olisi oma kyky nähdä todellisuus. Eli mä en ihan oikeasti halua, että te uskotte mitään, mitä mäkään sano. Koska tämäkin on ainoastaan yksi tietoisuuden taso, mistä tämä viesti tulee. Se tulee sieltä, missä mun tietoisuus on. Ja mikä se minun tietoisuuden taso on. Tarkoitan sitä sillä, että jos kuvitellaan, että te katsotte nyt vaikka telkkaria. Sielläkin on monta kanavaa. Teillä on kaukosäädin kädessä. Ja mä toivon, että te ette jymähdä katsomaan ainoastaan yhtä TV-kanavaa ja sitä, mitä siellä sanotaan. Vaan niin, että teillä olisi se kaukosäädin ja että muistaisitte aina, että on olemassa aina ja joka tapauksessa niin ne muutkin kanavat. Ja se, että teillä olisi se avain siihen, että te pystytte vaihtamaan sitä kanavaa halutessanne. Ja se, että kun sä pystyt tarkkailemaan ikään kuin ihan kaikkea, mitä sun ympärillä tapahtuu, neutraalista näkökulmasta käsin. Kun sä ymmärrät, että ne on ainoastaan tietoisuuksia, niin se on avain onneen. Asiat lakkaa ahdistamasta, hengitä. Asiat lakkaa ahdistamasta ja silloin sä pystyt esimerkiksi toimimaan asioiden hyväksi paremmin, koska se ahdistus lakkaa. Ja toimintahan on se ainoa avain asioiden muuttamiseen. Ja silloin kun ikään kuin sä pystyt murtamaan sen sun oman koodisi, ja mä tarkoitan tällä sitä, että mä näen sen asian niin kuin näin, että meillä jokaisella on meidän tietoisuudessa, meidän elämässä jonkunlainen koodi murrettavana. Ja kaikki, mitä me nähdään, mitä meidän ympärillä tapahtuu, on niitä asioita, jotka auttaa sua murtamaan sen koodin. Kohti vapautta. Kohti omaa ääntä ja kohti omaa todellisuutta. Thinker. Ja sieltä mielen kautta sieltä se avain löytyykin. Sieltä meidän omasta mielestä, sieltä meidän tietoisuudesta. Ja chop wood, carry water. Se on joskus työn takana. Mutta kun kohti omaa ääntä ja kohti omaa todellisuutta mennään, niin
se elämä muuttuu. Ja se palkinto ikään kuin siitä, ei kun mä otankin täältä vielä. Se oli se meidän shakkipeli. Sitä kautta se meidän onni löytyy. Ja nyt otetaan, kun tämä shakkipeliteema nyt oli, niin otetaan kahdet eri kortit. Vähän niin kuin shakkilaudalla. Eli otetaan täältä ensin yksi, tuohon ylemmäs. Kuvitellaan, että meillä on nyt ne kaksi shakkipelin maata tässä. Musta ja valkoinen. Ja otetaan sille mustalle ensin. Yhteistyö. Yhdessä luominen. Ja sitten otetaan toinen. Mä tiedän, että moni odottaa tällä hetkellä, moni toivoo, mitä täällä tulee tapahtuu. Mitä täällä tulee tapahtumaan? Mending. Sitten otetaan molempien alle. Mä kuulostelen tässä samalla, että monta korttia. Otetaan tarotit vielä sitten tähän lisäksi. Jahas, ne on väärinpäin. Otetaan 6 korttia. Kuusi korttia molempien alle. Kaikenlaisilla, aivan kaikenlaisilla tietoisuuden tasoilla on tarkoitus. Eli kaikki ei tietoisuuksissa ole niin yksinkertaista, että minkä sä miellät shakkipelin mustaksi armeijaksi ja valkoiseksi armeijaksi, niin mikään ei ole niin mustavalkoista tässä elämässä sit kuitenkaan loppukädessä. Tämä on mun näkemys. Otetaan 6. Maagikko, eli taikuri. Maljojen kuningatar. Miekkojen ritari. Judgment, tuomio. Sauvojen nelonen. Ja kolikoiden lanttien nelonen. Mites me mahdutaan tänne? Mä joudun vähän nostamaan näitä, niin saatas ne mahtuu. 6 korttia vielä. Maljojen kuningas. Miekkojen kymppi. Ylipapitar. Miekkojen 9. Sauvojen 3. Ja miekkojen 3.
Ja pakan pohjalla on vaunut ja maljojen kasi. Näkyyköhän ne nyt kaikki? Ei ne taida näkyä. Kelailkaa vaikka mun korttien järjestelykohdan yli, jos tää kestää liian kauan. Mä haluan nää laittaa niin. Mä kuvaan sen takia näitä kortteja, että te näkisitte nää ihan kortit mahdollisimman hyvin. Nyt mä vilkasen, että näkyisikö ne. Nyt ne näkyy oikeastaan mahdollisimman hyvin. Ja sit lähdetään kulkemaan vielä tätä läpi. Eli meillä tuli nyt kummankin sakkipelin puolen yleiseksi energiaksi sieltä pakan pohjalta. Täällä oli se niin sanotusti musta ja täällä oli se sakkipelin valkoinen, niin kummankin pakan pohjalla oli jollain lailla jostain tilanteesta pois kävelemisen energia. Ja tämän mustan sakkiarmeijan osalta se tuli maljojen kasina. Ja tämän valkoisen sakkipuolen osalta se tuli vaunutkorttina. Eli mä lähden tulkitsemaan tätä siltä kannalta, että jonkinlaisesta entisestä energiasta halutaan näyttää pois siirtymistä. Ja niistä energioista halutaan kertoa tässä tietoisuudessa enemmän. Kummallakin puolella ollaan siirtymässä uuteen energiaan. Ja nyt kun oli pois siirtymisestä kyse, ja tämä kortti tarkoitti yhteistyössä tekemistä, niin nyt mä katon sen, koska jos siitä siirrytään pois, niin mä katon tämän kortin käänteistä merkitystä. Koska sen viereen tuli tämä maljojen kasi. Maljojen kasi siis tarotkorteissa tarkoittaa asioita, joita tehdään näkymättömällä tasolla. Ja se tarkoittaa myös vallankumouksia. Mutta ennen kaikkea se tarkoittaa pois kävelemistä. Se tarkoittaa eroamista, se tarkoittaa menneisyyden taakse jättämistä. Eli tämän kortin luota käveltiin ikään kuin pois, niin sen käänteinen merkitys on tässä ohjekirjasessa niin, että yrität liian lujaa luoda sitä, mitä haluat, ilman huolta pitävää elinvoimaisen hengen voimaa. Sopiiko sana ylirasittunut sinulle tähän kohtaan? Miksi olet sitä mieltä, että kaiken täytyy olla sinun? Sinun täytyy linkittyä hengen voimaan ja suurempaan totuuteen itsessäsi. Ota haltuun uusi yhteistyö korkeamman totuuden kanssa. Ja sitten lähdetään kattoon tätä, mitä tämän mustan alle tuli. Ja tulkitaan tätä ja tätä alempaa myös sillä ajatuksella, että jostain energiasta ollaan kävelemässä pois. Eli mä katson tässä sitä energiaa, mikä on aiemmin ollut, ja katson sitä, millä tavalla ja minne ollaan sitten kävelemässä. No, neloset tarkoittaa, täällä oli sauvojen nelonen ja lanttien nelonen, niin lanttien nelonen, se ei tahdo muutosta. Se ei päästä mitään sisään eikä mitään ulos. Ja mä näytän itse asiassa näistä perinteisistä taroteista, se on niin paljon kuvaavampi näissä. Se tarkoittaa kiinni pitämistä.
Ja sauvojen nelonen on taas erilaisten juhlien ja hauskanpidon kortti. Eli kiinni pitämisestä, juhlimisesta oli siis tarkoitus tällä tulkinnalla katsoa sitä niin, että siitä ollaan siirtymässä pois. Ja täällä tuleekin seuraavaksi kortti, jonka nimi on tuomio. Eli se olisi syy tai tuleva tapahtuma. Se tarkoittaa tuomiopäivää, muuttuvaa energiaa myöskin, suurta muutoksen aikaa. Ja se tarkoittaa myös karmaa. Eli sitä, että tällä muutoksella, joka tähän entiseen energiaan on, niin sillä on karmallinen yhteys. Se tarkoittaa sitä, että opit on opittava ja se on myös irtipäästämisen kortti. Ja sitten täällä oli maljojen kuningatar. Se on tunteiden kortti, tunteiden ja intuition kortti. Ja sitten taas tämä on mielen kortti, tämä miekkojen ritari. Se on nopean energian kortti. Ja se on semmoinen vähän odottamaton ja jopa vähän kärsimätön. Ja ne näyttäisi olevan ja ne näyttää olevan, tämä ylin rivi on aika jännä siinä, että sekä tämä kuningatar että tämä ritari, niin niiden suunta on toiseen suuntaan ja sitten täällä oli taikuri, maagikko, joka on menossa toiseen suuntaan. Eli tässäkin on nyt entisiä energioita ja sitten on tulevia toiseen suuntaan. Ja se on just sitä poiskävelemistä. Ja tämän taikurikortin syvempi merkitys on, se on siis illuusion. Taikurihan on illuusion mestari. Tämä on illuusion kortti. Ja se voi tarkoittaa jotain sellaista, mikä ei välttämättä ole totta. Eli tämäkin tulkitaan eri tavoin eri kohdissa. Jos esimerkiksi tämä esiintyy tulkinnassa varsinkin esimerkiksi miekkojen seiskan, miekkojen vitosen tai vaikka sauvojen kutosen kanssa, niin silloin mä tulkitsen sen tehtäväksi osoittaa valehtelijaa. Eli näillä jokaisella kortilla on merkitys sen mukaan, mitä ne tulkinnan muut kortit aina sanoo. Ja taikurikortti kun tarkoittaa sitä, että jollakulla on kaikki työkalut, mitä tarvitaan asioiden aikaansaamiseksi, mutta sen toinen merkitys on se, että hän käyttääkin näitä työkaluja ehkä vain omaksi hyväkseen. Eli tämmöisestä kiinnipitämisen ja juhlinnan ajasta kohti sitä karmallista totuutta ja pois niistä illuusioista siirtymistä. Se tuli tähän kokonaisvaltaisesti esille. Ja liikettä uuteen myös tämä miekkojen ritari. Pois liikettä tästä kuningattaresta katsottuna. Ne menee tohon suuntaan. Ja niiden illuusioiden aika on ohi. No sit mennään tänne niin sanotusti valkoiselle puolelle. Ja tämä Mending-kortti tarkoittaa parsimista ja paikkaamista. Ja mä luen myös tämän kortin käänteisen merkityksen, koska siitä
ollaan edelleenkin niin siirtymässä kohti jotain muuta. Ja tämän kortin käänteinen merkitys on, ne menetykset, joita olemme kokeneet saamamme, avaavatkin tiemme suuremmalle yhteenkuuluvuuden tunteelle ja sille, että tulemme olemaan yhtä jälleen kerran. Kärsimys on osa elämää ja kukaan meistä ei ole immuuni sille. Pystytkö suhtautumaan menetyksiin ja kärsimyksiin siten, että ne ovat tie takaisin kohti universumin totuutta? Olet rakastettu juuri nyt enemmän kuin koskaan universumin taholta. Yhtenä päivänä tulet katsomaan takaisin tätä aikaa ja tulet tietämään tämän. Ja nyt tosiaan mending oli parsimista ja nyt täälläkin siirrytään siitä pois, koska niin kuin aiemmin sanoin, niin tämä vaunut-kortti on nopea, eteenpäin liikkuva energia. Ja jos kerran tästä parsimisen aikakaudesta siirrytään pois, niin katsotaan, että mitä se tarkoittaa, mitä kohti siirrytään pois. No, täällä oli myös kuvaavasti miekkojen 9 ja miekkojen 10, eli sekin tarkoittaa sitä, että siirrytään vaiheesta toiseen, koska ne on peräkkäiset numerot. Ja mielen 9 tarkoittaa mielen levottomuutta. Ja miekkojen 10, niin se on 9:stä 10:iin siirtymistä. Ja miekkojen 10 tarkoittaa uuden päivän koittamista. Se tarkoittaa sitä, että se on jo ohi. Eli se tarkoittaa loppuja ja uusia alkuja. Positiivisia uusia alkuja. Ja mä näytän itse asiassa senkin tästä perinteisestä tarotpakasta. Eli miekkojen 10, tää on niin kuvaava. Tää on kaiken loppu. Mutta se on positiivinen joka tapauksessa. Tämä on sen kierroksen viimeinen vaihe ja siellä näkyy, kuinka aamu sarastaa jo horisontissa. Sitten täällä siirrytään myöskin niin miekkojen 3:sta sauvojen 3:een. Ja miekkojen 3 tarkoittaa huonojen uutisten saamista. Ja sauvojen 3 edustaa sitä, että hän odottaa siellä, että laivat saapuvat satamaan. Hän odottaa, että asiat tulevat todeksi sillä tavalla, kun ne on manifestoitu. Eli jälleen lähdettiin liikkeelle huonoista uutisista uuden manifestoitumiseen. Mä näytän tämänkin vielä täältä perinteisestä tarotpakasta. Nämä on aina niin paljon selkeämmät nämä. Siellä hän odottaa. Parempi tulevaisuus on manifestoitu ja nyt odotetaan, että laivat saapuu satamaan. Sitten siellä on maljojen kuningas. Ja maljojen kuningas on siitä jännä kortti, että se on vähän ristiriitainen kuningas, koska kun se edustaa maljoja, niin maljat on feminiininen energia, naisellinen elementti. Ja kumminkin se feminiininen energia on kuninkaassa, eli maskuliinisessa energiassa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että se tekee ristiriidan tälle kortille. Eli siellä on tällöin hieman semmoista epämukavan tuntusta energiaa,
tunteiden kanssa, koska maljat edustaa tunteita. Mutta se on joka tapauksessa viisas ja diplomaattinen, myötätuntoinen ja rauhallinen. Eli tämä kortti kehottaa siirtymään pois näistä ristiriitaisista tunteista kohti tätä ylipapittaren energiaa. Täällä oli ylipapitar vielä. Ja ylipapitar on korkeasti henkinen kortti. Mutta tässäkin on meille viesti. Vaikka se on korkeasti henkinen kortti, niin se ei puhu. Eli tämä tarkoittaa nyt tämän valkoisen shakkipelipuolen osalta sitä, että se on kaiken tiedon ja salaisuuksien omaava, mutta se tarkoittaa myös sitä, että sillä on kaikki tieto, mutta se ei kerro sitä kaikkea välttämättä ulospäin, ja tälle on syy. Eli tämä tarkoittaa sitä, että meillä ei ole kaikkea tietoa annettuna. Meille ei ole kerrottu kaikkea tämänkään shakkipuolen osalta. Meille ei ole kerrottu kaikkia tapahtumia, mutta tämä kortti on myös kärsivällisyyden kortti ja tällä kehotetaankin kärsivällisyyteen. Ja sittenhän tosiaan nyt niin päin, että lopuksi katsotaankin nämä. Lopulliseksi neuvoksi. Tässä oli nyt näitä energioita, mitä on tapahtumassa tällä tietoisuuden tasolla tässä mun viestissä. Ja lopuksi neuvoksi vielä luota siihen, että kaikki esteet on sellaisia, joiden yli tullaan pääsemään. Käytä kaikkia esteitä astumakivinä, jotta saavuttaisit paremman tulevaisuuden. Ja tästä kortista sanotaan myös tässä kirjasessa, että jonain päivänä, kun sä katsot tätä asiaa taaksepäin, niin sä tulet löytämään tästä ajasta lahjoja, jotka kehittivät asioita parempaan suuntaan. Ja se totuus tulee löytymään sieltä, totuuden löytäminen. Ja tästä sanotaankin, että kuuntele sielusi viisautta, vaikka ympärilläsi olevat olisivatkin eri mieltä. Puhu totuuttasi, elä totuuttasi. Walk your talk. Ja tästähän me aluksi puhuttiin, että mitä sieltä muilta televisiokanavilta tulee, niin vaikka ympärillä olevat asiat olisi eri tavalla, vaikka sun ympärillä olevat ihmiset olisi eri mieltä, niin pidä se sun oma ajattelutapa. Ja täällä olikin sit ajattelijakortti. Ja tällä kerrotaan meille sitä, että tämä tarkoittaa strategiaa. Muistakaa, että strategia on olemassa. Tämä tarkoittaa loogista ja analyyttistä ajattelua. Eli se kertoo siitä, että kaikki on hyvin, mutta nyt on aika analyyttiselle ja strategiapohjaiselle ajattelulle. Ja asiat on juuri niin kuin niiden kuuluukin olla, ja sinulla on kaikki se tieto, mitä sulla tuleekin olla tällä hetkellä. Ja tästä sanotaan, että
pidä asiat yksinkertaisena tällä hetkellä, koska sinä voitat pelin, jota pelataan juuri tällä hetkellä. Eli jos siellä kulissien takana tehdään työtä, niin tiedä, että siellä pelataan loogista peliä, loogista ja analyyttistä peliä tällä hetkellä. Ja tällä puiden pilkkomisen kortilla tarkoitetaankin juuri sitä, että työ on käynnissä. Töitä tehdään jatkuvasti ja koko ajan kulissien takana, vaikka me ei nähtäiskään sitä. Muista se ja luota siihen. Ylipapitar kertoi, että se ei kerro kaikkea ulospäin. Meidän tehtävä on vaan luottaa. Siellä oli se tuomiokortti toisella puolella, joka kertoi karmasta. Joka kertoo muuttuvasta energiasta, suuresta muutoksen ajasta. Ja siitä, että on irtipäästämisen aika. Siitä kiinnipitämisen ja juhlimisen energiasta. Luota. Taas jälleen kerran. Tällainen viesti halusi tulla täältä mun tietoisuuden tasolta teille läpi. Mä toivon sydämestäni, että tästä on teille apua, että tästä on teille hyötyä, lohtua, mitä se ikinä kenellekään tarkoittaa. Ja kiitos, että tilaat tämän mun kanavan. Kiitos, että tykkäät tästä videosta. Se on valtavan tärkeää. Ja kiitos, että olet siellä. Kiitos, että jaksoit katsoa. Tästä taisi tulla aika pitkä video, mutta kiitos, että katsoit loppuun saakka. Ja palaan asiaan taas sitten, kun on oikea hetki. Sitten, kun mulle niin sanotaan. Moikka!